Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on Wilma-merkinnät kyseessä. Ja jengi varmaan ihmettelee, hei, missä ihmeessä sä oot? Täällä ei ole mitään LED-valoja, ei muutakaan. Niin me ollaan hommattu toimisto Novan kanssa. What up, hey Nova, haluatko sanoa moro? Moro, moro. Mikä mä ehdinkin? Ja täällä me jatkossa tehdään hommia. Laitetaan LED-valot saleen tonne kattoon, tonne seinälle jotain kivaa pystyyn. Ja kuvataan täällä videoita. Mut ennen kuin mennään näiden Wilma-merkintöjen pariin, niin jos sä oot ikin kerännyt Pokemon-kortteja, niin heitä tähän video tykkäys nyt, koska damn, kattokaa, mä oon kerännyt nyt. Vielä ihan pieni mainoskatko tähän väliin ja sit mennään videoon. Eiks niin? Tämän päivän videosponsorina on Raid Shadow Legends. Sä oot saattanut kuulla tästä pelistä, mut nyt jos koskaan kannattaa ladata tää peli. Raidissa on yli 500 hahmoa, jolloin kaikilla omat skillit, mut henkilökohtaisesti mä tykkään itse eniten tankkihahmoista. Raidilla on yli 1 000 000 päivittäistä pelaajaa ja yli 2 miljardia taistelua joka ikinen päivä. Kelaa. Tän lisäksi Raid täytti just äsken 2 vuotta. Tää peli on sen takia täynnä huikeita tapahtumia. Raidilla on 6 viikkoa putkeen tapahtumia alkaen tästä kuusta huhtikuun puoleen väliin. Ja jokaisesta tapahtumasta sä voit voittaa siistejä palkintoja. Raid julkistaa myös niitten ekan klaani vs klaani turnauksen, joten siellä sä voit mittelöidä, et kuka on kuka. Sä voit pelata toisia pelaajia vastaan. Ja jos tää ei ollut vielä tarpeeksi, niin Raid julkaisee uuden championin Shadowkin factioniin, jota mä en malta odottaa. Mä koitan ainakin homma sen heti, kun se tulee. Raid on ollut jo jonkun aikaa tosi kova suosiossa, mut nää tapahtumat on vielä kirsikka kakun päälle. Venatkaa, mä nopea piäksen nää tyypit. Ota sitä. Ota. Poks! Suoraa pää. Pow! Ammusta. Noni. Helppoa. On se helppoa, kun se osaa. Jos haluat olla etulyöntiasemassa Raid-pelissä, niin käytä tätä QR-koodia, kun sä rekisteröidyt. Tai siis, kun sä lataat tätä peli, käytä tätä. Tai käytä linkki, joka on tuolla descriptionissa, jos sä et voi lukea tätä QR-koodia, eli klikkaa sieltä. Kun sä teet näin, niin sä saat ilmaisen hahmon Jotunin, 100K Silveria, 50 Gemiä ja 3 Ancient Shardia, millä sä voit ostaa lisää vieläkin parempia hahmoja. Kun sä painat tätä arkkukuvaa täällä oikeassa yläkulmassa, niin sä saat sun palkinnot lunastettua sitä kautta. Joten mitä sä vielä odotat? Tuu pelaa. Let's go! Nyt kun ollaan saatu mainoskatko hoidettua, niin katsotaan jengin Wilma-merkintöjä. Ensimmäisen on tällainen. Olit luvatta sisätiloissa välitunnin aikana. Et avannut ovea sisäpuolelta, vaikka seisoit aivan oven edessä. Asiaton käyttäytymisesi jatkui vielä ulkona. Keskustelin tapahtuneesta historian tunnilla, mutta sinun oli vaikea nähdä, missä olit toiminut väärin. Kiroilit ja käytöksesi oli silloinkin asiatonta. Jälkiistunto 1H ensi keskiviikkona koulun jälkeen. Damn. Oppilas ei osallistu tuntityöskentelyyn. Terveystieto. Etäjaksolla tehdään tuntitehtävät aivan normaalisti. Palauta mun S-postiin tänään kloh 15 mennessä. Unohin palauttaa. Siis nykyään jengi palauttaa läksyt opettajien sähköpostiin. Wow, okei. Okay. Asiaton käyttäytyminen, suomen kieli ja kirjallisuus. Ismo. Siirrettiin toiseen pulpettiin istumaan, koska hän häiritsi toistuvasti opetusta. Tämän jälkeen hän osoitti mieltään törmäämällä tahallaan pulpetteihin mennessään uudelle paikalleen. Ai, Ismo. Ei tolleen. Poistunut koulun alueelta ilman lupaa. Matematiikka. Niin kuin matikatunnilla vai okei? Okay. Tupakalla läheisen vanhan nutan pihalla. Ei laittanut tupakkaa pois, vaikka ulkovalvonnassa oleva opettaja niin pyysi. Muistakaa lapset, tupakka tappaa. Kommentoi tuohon alas, jos sä et ole ikin polttanut tupakkaa. Kirjoita no smoking team. Let's go. Toistuva kautta räikeä sääntöjen rikkominen. Käyttäydyit huonosti koulupäivän aikana. Uskon, että pystyt parempaan käytökseen jatkossa. Tulit myöhässä enkun tunnille. Et mennyt pyynnöistä huolimatta työpöydän ääreen istumaan. Huutelit ryhmäläisellesi veen kinkku, vedä, just niin, kiusaamista. Nauroit, kun ryhmäläisen terotin roskat levisivät lattialle, kiusaamista, sotkit taulua. Mielenkiintoista käytöstä jengiltä. Asiaton tai häiritsevä käytös. Turhaa kommentointia. Keskustelussa kehoitin oppilaita tekemään hommia, jotta matematiikan numero nousee. Emil sanoi numeron nousevan, kun ope vaihtuu. Oppilaat keskustelivat numeroistaan todistuksessa. Sanoin, että tuo keskustelu olisi pitänyt käydä silloin, kun todistukset saatiin ennen joulua. Hän sanoi, silloin juotiin. Tästä ajasta tulee stand-up-koomikko. Toi oli mun mielestä hauska läppä. Asiaton tai häiritsevä käytös.
Roikuit kahden muun oppilaan kanssa kolmestaan leuanvetotangossa. Tanko vaurioituu teon seurauksena. Korjausmies käy arvioimassa vahingot. Niko, mitä sä veikkaat, kuinka paljon maksaa uusi leuanvetotanko? 15 euroa. No. Damn. Kallis keissi. Oppilas häiritsee tunnilla. Kova äänistä huutelua ja keskustelua toisten oppilaiden kanssa ja rumaa kielenkäyttöä esim. KYRP. Ja jengi osaa varmasti lukee. Loppu. Epäasiallinen käyttäytyminen oppitunnilla. Biologia. Vei 3 laskiaispullaa kavereille. Kaverit olivat varmasti tyytyväisiä, mutta erikoisruokien riittävyyden vuoksi on tärkeää ottaa vain sen verran kuin on lupa. Herra jestas, kuule. Myöhästyminen. Tytöt olivat ajaneet kolmistaan yhdellä pyörällä ja kaatuneet. Tulivat polvet rapaisena myöhässä. Kehotin heitä tästä lähtien noudattamaan tieliikennelakia siten, että 1 ajaa pyörällä ja 2 kävelee. No mut ethän se silloin pääse yhtä nopeasti. Niinku mitä? Sopimaton käytös. Puhutteli opettajaa todella töykeästi. Arvosteli täysin tavanomaisia opettajan antamia toimintaohjeita esim. Luokan siisteydestä ja yhteisistä töistä. Aina jengi biiffaa opettajien kanssa. Yrittäkää käyttäytyä, mut silleen, kyllä mä fiilaan. Lähti koulusta mönkijällä ja otti kypärättömän kaverin kyytiin. Mä muistan, että meidänkin koulussa jaettiin näitä aika paljon, että jengi just, jos sä tulit mopol kouluun, niin jengi tuli pummiin sult kyytiin koulun jälkeen. Joo, heitä mut himaa, mennään tuota mettätiet, mennään tosta, ei siellä ole poliiseja. Sit opet niinku vahti siellä, että ketä niinku menee kypärättömänä jonkun kyytiin. Niin muistan, että jengi sai meidänkin koulussa noit merkintöjä aika paljon. Tunnin häirintä, kotitalouden valinnaiset tunnit. Häiritsi naapuriluokan tuntia pyllistelemällä lasin toisella puolella. Wow. Puhuttelu, epäasiallinen käytös. Nakkisotaa ruokalassa, kesto 25. Jengi leikkii jotain nakkisotaa. Asiaton tai häiritsevä käytös. Asiaton kielenkäyttö opettajaa kohtaan. Menkkaisuuden tai tamponien käytön arviointi ja siitä huutaminen opettajalle ei millään tavalla kuulu asialliseen kielenkäyttöön opettajan kanssa, kun hän ohjeistaa sinua siirtymään omalle paikallesi istumaan. Wow, tällä oppilaalla on mennyt tunteisiin. Sinulle on luokassa oma paikka pöytäryhmässä ja istut oppitunneilla omalla paikallasi. Mun mielestä tämä maikkaa hänellä nyt oikeasti aika hyvin, että se olisi voinut kirjoittaa paljon veemäisemmän viestin, mutta silleen aika hyvin händletty. Koulusta lähtiessään kävi laittamassa koulun ulko-oven salpaan. Damn, toi kuulostaa siis oikeasti aika rankalta. Jengi ei pääse koulusta himaan, kun joku on laittamassa salpaa tuolta. Käy ihmeessä tsekkaa mun ja Novan kakkoskanava, sen nimi on Mauno. Löytyy linkki tuolta deskistä, koittaa saada sinne 60 tonnia tilaajia. Ja samalla jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, tilaan nyt tosta alta. Let's go! Huom, Venäjä ja muut valinnaiset opinnot. Lopussa into hiipui ja olit vaan puhelimella. Sitten lähdit ennen kuin tunti loppui. Sanoit meneväsi vessaan. Ope kysyi, miksi otat laukun mukaan. Et tullut enää takaisin. Mulla ei oo aikaa päivähoitoon. Olikohan nämä heittomerkit, niin kuin, että toi oppilas oli sanonut noita juttuja, vaan niin kuin, mikä tässä oli homman nimi? En tiedä. Aaro kävi omalla luvalla mopoautoilemassa, eli mautoilemassa kesken koulupäivän. Välituntialueelta ei saa poistua ilman opettajan lupaa. Aaro lupasi, ettei sama toistu. Ai, Aaro. Nyt mauto sinne parkkiin ja tiedät sä, älä lähde sille enää kruisailee. Huomio, kotitalous yhteinen, 7. luokka syksy. Kaljapelit ei kuulu kouluun eikä 7-luokkalaiselle muutenkaan. Jonnet ei muista Sakari Villapaita peli. Siinä on niinku, siinä on legenda. Huom, suomen kieli ja kirjallisuus. Onnia taisi väsyttää tänään aika paljon, sillä puolet lukutunnista meni nukkuessa luokan nurkassa. Hyvä, et häirinyt muiden lukurauhaa kuitenkaan. Kirja pitää olla luettuna 2 viikon päästä ja kirja jäi nyt koululle. Ehdithän lukea sen päivämäärään mennessä loppuun. Mä muistan itse, että mä tein joskus kirjaesitelmän silleen, että mä luin vaan se kirja takakanne. Ja sit mä tein siitä 2 sivun esitelmä. Mulla ei ollut mitään hajua, mitä siinä kirjassa tapahtuu. Suomen kieli ja kirjallisuus. Annettu jälkiistuntoa koulun omaisuuden kaltoinkohtelusta. Potkaisi kaappia voimalla. Jälkiistunto maanantaina 14.12.2020 klo 8.10. Pitääks nykyään jengi mennä ennen koulua istu se jälkiistunto? Toi on ihan jäätävää. Meillä oli aina, että siis koulun jälkeen, sen takia sen nimi on jälkiistunto. Tiedoksi, epäasiallinen käyttäytyminen yksilöidään. Eeron käytös eilisellä kotitaloustunnilla ei ollut suotavaa. Hän muun muassa heitti pullataikinansa pölyisen kaapin päälle ja kertoi tämän olleen vahinko. Joo, se vaan lensi tonne. Okei. Muutenkaan Eero ei suostunut ottamaan minulta palautetta vastaan, vaan hermostui selvästi. Tehtävien suorittamisessa oli haasteita.
No mutta toi oli ainakin ensimmäinen kerta, kun mä kuulen lentävästä pullataikinasta. Kemia 9. luokka syksy. Kokeen aikana ylimääräistä värkkäämistä. Kyselyä saako katsoa vihkosta ja kuulokkeesta piti huomauttaa 3 kertaa, kun meinasivat mennä korviin. Joo, me tehtiin silleen, että me luettiin siis niinku sellaisia tärkeitä kohtia tosta kirjasta puhelimen sanelimeen ja sitten me pistettiin napit korville. Nykyäänhän se on paljon helpompaa kuin AirPodit ja sitten me pistettiin se playlle vaan se, mitä me luettiin. Et tolleen me niinku luntattiin. IGU joku 1000. Seuraavalla kerralla, kun tunnilla pelataan kahuuttia tai guitslettia, jatkuu sinulla kirjan tehtävät, koska nytkään et osallistunut peliin, vaan istuit tekemättä mitään. Selkeä keissi. Kuvataide yhteinen. Vietti lukion vessassa lähes koko välitunnin. WC ei ole olohuone. Siinä on tehty nyt päiväselvä havainto. WC:ssä kyllä haisee ehkä vähän enemmän kuin olohuoneessa. Tai mä en tiedä silleen, että mitä jengi asuu, mutta joo. Myi purkkinuuskaa koulun sisällä suurin määrin. Jarkko on poliisien tutkinnassa. Mitä vittu? Jarkolla oli bisnekset niin kuin vissiin kukoistamassa. Wow, okei. Okay. Mä en tiedä mitä sanoo. Huhhuh. Kommentoi tuohon alle sun crazyen Vilma-merkintä ja muista likettää videosta, tilaa meitsi kanava. Nähdään taas ensi video parissa. Kiitos, että tsekkasit. Se oli Mauton. Peace out.